Terve. Taas tässä. Olen puhunut tasapainosta ja ennakoivan jäykkyyden säätelyhäiriöstä. Ja tämä liittyy enimmäkseen semmoisiin sensomotorisiin kipuihin, jotka eivät ole täysin kudosperäisiä, neurologisia, iskemisiä, tulehduksellisia, vaan nämä kivut tulevat, menevät, jotenkin outo jäykkä tunne tuolla selässä. Niin me haluamme tasapainolla vähentää näitä epämiellyttäviä tunteita selästä. Seuraavaksi mä näytän liikkeitä, joita voi tehdä arjessa missä vaan tyylin, jotta tasapaino helpottuu. Siinä myös huomaa jokainen, että jompikumpi puoli on heikompi. Tasapaino horjuu enemmän. Tasapainon horjuminen tarkoittaa, että lihakset tekee ylitöitä. Me emme halua, että lihakset tekevät ylitöitä, emmekä halua, että lihakset reagoivat liian myöhässä, ettei tule nivelperäisiä vaivoja, vaan me haluamme, että lihakset aktivoituvat ergonomisesti oikeaan aikaan, säilyttäen tasapainoa ja mahdollistaen sitä, että energiakulutus on vähäinen. Silloin me jaksamme. Tasapainoelin on 3 kanavaa, jossa on nestettä, jossa on muita elimiä. Ja esimerkiksi kun me käännämme pää, niin se neste tulee perässä. Eli me käännämme pää ja neste tulee perässä. Me käännämme pää ja neste tulee perässä. Me haluamme, että tämä elin toimii tehokkaasti. Joten me voimme aloittaa liike suorilla jaloilla. Laitetaan kädet lantiolle tai ne voi pitää tälle suorana. Ja sitten katsotaan oikealle ja vasemmalle. Tässä ei saisi horjua tasapaino. Toinen variaatio liikkeestä. Katsotaan eteenpäin, mutta pää liikkuu puolelta toiselle. Tämä harjoittaa myös silmiä, koska silmät ovat osa tasapainoaistia. Seuraava liike. Laitetaan askel eteen, ei olla vielä näin, vaan hartiatasolla ja sama juttu. Katsotaan eteenpäin ja pää liikkuu puolelta toiselle. Voimme myös katsoa sivusta sivulle ja tehdään aina molemmin puolin. Tämän jälkeen vielä vaikeampi liike on, että laitetaan jalat peräkkäin. Me emme pidä se tässä vieressä, vaan otetaan vähän eteenpäin. Nyt on jo hankalaa. Ja sama juttu. Ja tehdään hitaammin silloin, kun liike vaikeutuu. Ja kun tämä helpottuu ajan myötä, voimme nopeuttaa pään liikettä. Ja aina kannattaa tehdä molemmin puolin. Kokeillaan vielä vaikeampi taso. Eli ihan peräkkäin ja sitten hyvä. Tämä on hyvä harjoitus myös niille, joilla on lättäjalkaisuutta, niin lapsille että aikuisille. Kun jalat menee peräkkäin, niin joutuu nilkan ympärillä olevat lihakset tekemään duunia ja tulee vähän inversiota, niin silloin saadaan sinne jalkapohjaan työtä myös. Sitten me nyt haluamme vaikuttaa tasapainoelimeen, jotta meidän liikkuvuus helpottuu. Variaatioita on paljon. Pään liikkeen ohella me voimme seistä yhdellä jalalla. Me voimme seistä päkiöillä ja tehdä liikkeitä. Tämä on haastava myös. Me voimme ottaa askel, mutta olla myös päkiöillä. Näin. Ja sitten taas päkiöillä ollaan, jo horjuu ja katsotaan sivusta sivulle. Ja tässä minulla katse pysyy kameraan päin.
tehdään aina toinen puoli myös, jotta tiedämme, mihin suuntaan me helpommin horjumme. Voi olla, että minä horjun yhdelle puolelle enemmän, joten yhden puolen lihakset rasittuvat enemmän. Niin selkäpuoli, että nilkka, että polvi, että lonka. Et voi olla, että yksi puoli on selvästi huonompi ja rasittuu sitä myötä enemmän. Ja viimeinen liike on sellainen, mitä me tehdään kävellessä. Minä kävelen suoraan tai viivaa pitkin. Ja kun kävelen, katson oikealta vasemmalle